Mahtavaa tällainen periskooppisysteemi tässä. Emma, älä mene sinne päin enempää. Takaisinpäin. Tuu takaisinpäin. Emma. Oikeesti. Ota toi. Se kuvaa koko ajan. Näetkö sä, Kalle? Siinä on niitä ajastisysteemejä. Se joka laskee alaspäin, niin paljon siinä on lukuja. Tää? Minuutteja sinne pitäisi olla. Minuutti 11. Laskeeko se alaspäin? En nousee kyllä nyt ylöspäin. Sehän pitäisi olla ylöspäin ja alaspäin laskea. Molemmat nousee ylöspäin. Joo, vaan menee tässä. Tämäkin on niinku loputtomasti. Tämä koko ilta joutumista. Oliks loppu? Punainen valo.